Tervetuloa tähän talven ensimmäiseen konstailemattomaan kotiruokaan. Ja tässäpä minä ensin teille esittelinkin semmoisen vinkin, jonka ennen joulua 1-2 keksin, kun piti pöytiin saada jotain pientä värikästä täällä minun työpaikassa, niin keksin ruveta nyppimään nokkosen värikkäitä latvoja, ja tässä on joskus marraskuulla nypittyjä latvoja. Osassa on jo hienosti juuret ja yksi alkoi jo kukkiakin, mutta kukathan pitää poistaa, että lehdessä pysyy väri. Mutta näistä on sitten kiva jakaa tuttaville ja ystäville näitä oksia. Kevät se tulee sieltä ja kummasti se vain ihmisen mieli rupeaa pistämään jotakin kasvamaan, että näyttääkin sille, että kesä voittaa tämänkin pitkän synkeän talven. Tähän olen punninnut noin 100 gramman, appelsiini on tietysti noin melkein 150 grammaa, 100 gramman juures- ja hedelmä- ja vihannesmääriä. Ja tämän jakson nimi voisi olla vaikkakin sellainen kuin ruokarauhan julistus. Joskus niissä aivan ensimmäisissä ohjelmissa minä halusin silloinkin julistaa tätä ruokarauhaa, ja nyt minä olen vielä pontevammin tämän asian liikkeellä, koska minusta tuntuu, että meitä ihmisiä syyllistetään aivan turhaan tästä syömisestä. Ja senpä takia niin nämä, jotka näitä kaikenlaisia sääntöjä ja suosituksia, niin hän niistä sanoo, niin meille latelee tuolta norsunluutornistaan, niin minä haluan kyllä vähän kritisoida niitä. Kyllähän te jokainen katselija ja kuuntelija tiedätte, että minä olen vankkumaton kasvisruuan ja nimenomaan lähiruuan kannattaja. Ja minun pieni tehtäväni on se, että haluaisin monipuolistaa ja kannustaa käyttämään vihanneksia ja juureksia, mutta nimenomaan, että ne olisi kotimaisia. Niin kuin olen aikaisemminkin sanonut, että ihmisen tulisi syödä sitä ruokaa, mitä jalkojen alta saa. Eli se idea on aivan oikea, että lähiruoka on se, mihin meidän tulisi enemmän panostaa. Mutta kyllä vaan tuolta kaupan hyllyltä, vaikka ajattelee, että minäpä nyt siirryn ja otan enemmän tätä kotimaista, enemmän kasvista ja vihannesta ja siirryn suositusten mukaisuuteen, niin kuinka ollakaan, niin kuinka paljon siellä on ulkoa tuotettua ruokaa. Ja tässä on yksi kritiikin paikka. Minulla on tässä ihan tarkoituksella appelsiinia ja mandariinia. Omena on kotimainen ja on banaanikin, joka nyt sattuneesta syystä ei missään tapauksessa ole kotimainen. Mutta sitten haluan korostaa porkkanaa, kaalia, lanttua. Ja minä en ymmärrä kyllä sitäkään asiaa, miksi perunasta on tehty vähän niin kuin sellainen ei niin hyvä, jota meidän tulisi syödä. Olen sitä mieltä, että peruna on oikein semmoinen terveyspallero ja pommi. Siinä on C-vitamiinia, siinä on energiaa, siinä on kuitua ja sieltä löytyy myöskin erilaisia hivenaineita, varsinkin kun emme pilaa niitä sillä tavoin, että keitämme ne aina kuorittuina, vaan se, että kuorineen keitettynä, niin se on todella terveellinen raaka-aine meidän pöytiimme. Se, mikä sai minut ensimmäisenä närkästymään, kun näitä ensimmäisiä kuvia näytettiin näistä uusista ruokasuosituksista, 800 grammaa vihanneksia, kasviksia, juureksia päivässä, ja lautasmalli tehtiin. Kaikki kunnia pastalle, makaronille, millä sitä itse kukin kutsuu, mutta kun se rakennettiin se ateria sen makaronin ympärille, niin minä ajattelin, pieleen meni.
Ja siksi haluankin puhua perunan puolesta. Se on yksi tärkeä osa meidän ruokavaliota. En tarkoita, että perunaa pitää olla joka aterialla. Kyllähän pastalla, riisillä ja näilläkin on oma asemansa, mutta en ole aivan niin vakuuttunut makaronien terveellisyydestä, vaan kyllä haluaisin tuoda perunaa jokapäiväiseen ateriointiin. Ei se ole niin vaikeasti ruuaksi laitettavaa kuin voisi ensiäkkiseltään ajatella. Tietysti yksinkertaista on heittää makaronit pataan ja sinne jotain perää ja sitten sylppy naamaan, mutta sitä terveellisyyttäkin meidän tulee pyrkiä korostamaan. Tässä nyt sitten Sepon kanssa hieman keskustelemme tästä kasviksista ruokavaliossa ja määristä ja vähän sen sellaisista asioista. Sinulla oli hyvin hyviä kysymyksiä, joita tuossa aikaisemminkin jo keskustelimme, että varmaan toisiakin kiinnostaa nämä asiat tämän suhteen. Tässä on tullut liian paljon sitä muutoksvaatimusta tämän kasvisruuan suhteen, että minkäsmoisia kysymyksiä sulla olikaan? Niin joo, no ensinnäkin on tullut mieleen tällainen asia, kun puhutaan näistä, että miten suuri määrä, se 800 grammaa, kun se nyt oli, sitten pitäisi kasviksia syödä, niin että kuuluuko siihen sitten vain nämä vihreät puolet vai tuleeko siihen myöskin mukaan sitten esimerkiksi keitetyt juurikset, kasvikset ja sillä lailla? Se on oikein hyvä huomio, koska se informaatio, mikä ensimmäisenä tuli, niin tuli sellainen mieleen, että sitä salaattikerää pitäisi se 800 grammaa syödä, mutta kyllä siihen kuuluu niin porkkanat, lantut, kaali, kun kaikki myöskin keitettynä. Niin, keitettynä myöskin. Eihän millään ihminen pysty päivässä, jos ajatellaan 800 grammaa. Tuossa tarjottimella, mitä minulla oli näitä 100 gramman täppejä, niin siitä kun otetaan kaali, porkkana, lanttu, niin ne on yksistään sen 300 grammaa. Ja se oikeastaan pitäisi tuo tarjotin tyhjentää niin kuin kokonaan sen vihannesten ja kasvisten osalta. Hedelmistähän tulee tietysti aika nopeasti niitä grammoja sillä tavoin, mutta kyllä siihen kuuluu myöskin keitetyt juurekset ja mitä nyt keitettynä tarjotaankaan, koska ensinnäkin siinä tulee semmoinen ongelma, että jos pitäisi syödä kaalia, ja no kaali on kyllä sellainen, että se menee melkein helpommin raakana heikkomahasillekin, mikä on yllätys, mutta kaikkien vatsat ei esimerkiksi kestä sitä, että syötäisiin tuoreravintoa sellainen määrä päivässä. Ja sitten siinä tulee myöskin vastaan tämä, että keitetty on helpompi pureskella. Tietysti minä olen joutunut niin paljon toimimaan eri ikäisten ja myöskin vanhusten kanssa, että sitten alkaa olla jo ongelma pureskelun suhteen ja siitä tulee ne vatsavaivat, jos ei pysty pureskelemaan sitä ruokaa riittävän hienoksi. Eli silloin kyllä keitettynäkin ne. Kyllä, se olisi kyllä aika suuri määrä, jos ajattelee, että pitäisi vain sitä salaattia syödä niin paljon kerralla. Mutta nyt kun sinne tulee mukaan nämä myöskin siis keitetyt kasvikset, niin se on vähän muuttaa niin kuin ajatusta sillä lailla määrätyllä tavalla. Tässä tietysti tulee yleensäkin nyt mieleen se, että onko tämä nyt sitten tämä kasvisruoka, onko tämä nyt paljon kalliimpaa kuin jos syö sekaruokaa tai sellaista, niin tuleeko tästä monta kertaa taitetaan peistä, että sehän on paljon kalliimpaakin se kasvisruoka. Miten sanoisit tähän väitteeseen? Kasvisruoasta saadaan erittäin kallis
jos lähdetään niistä kalleimmista raaka-aineista ja halutaan, että hivistellään niillä kaikista kalleimmilla, mitä kaupasta löytyy. Niin, sieltähän löytyy kyllä. Sieltä löytyy. Ja sitten niissä ei välttämättä ole tämä ravintoarvo suhteessa hintaan. Niin kuin sitten se yksi yhteen se, että jos se on kallista, niin sitten sen ravintoarvot ovat myöskin parempia. Se ei välttämättä mene niin. Tässä on eilisiä hintoja siitä, että mitä niin kuin kasvikset maksavat. Tietysti onhan se mihin ihmiset sanoo, että se on kallista, kun he näkevät, että kokevat tai ajattelevat, että se on hyvin työlästä. Niin juuri. Ja se, että kun sä rupeat kuorimaan porkkanoita ja sitten lanttuja ja mitä nyt näitä perusraaka-aineita on, niin niissä on kypsennysaikaa, onhan niissä pitemmästi monta kertaa niin kaalissa, lantussa, varsinkin porkkanassakin talven aikaa vähän pitemmät kypsennysajat. Se koetaan se kasvisruoka hankalaksi ja yksinkertaisin tapa välttää se kasvisruoka on sanomalla sitä kalliiksi. Niin, no se on kyllä hyvä alibi. Siinä on alibia, mutta sitten vielä tämä havaintoesimerkki näistä salaattimääristä, jos se menisi yksistänsä siihen. Minulla on tässä jäävuorisalaatti, tämä on semmoinen 750 grammaa, niin kyllä hiki tulisi, jos aamulla vaimoinen pistäisi tämän sun lautaselle ja sanoisi, että tämä pitää olla iltaan mennessä syötynä. No, tämä on kyllä hyvä esimerkki. Tämä jo, kun sen näkee oikein tässä näin silmillänsä, niin voi vähän kuvitella urakkaa, mikä siitä tulisi. Ja tässä on tämä kaalinpala, joka on tällainen puolikas kaali, niin tässä on reilu kilo, että kun tästä nämä kannat ja huonot lehdet otetaan, suojalehdet pois, niin toinen vaihtoehto olisi alkaa järsiä tätä kaalin päätä. Kyllä nyt menee jo aika kovaksi. Siinä on, mutta sitten palataan näihin hintavertailuihin vielä, niin mulla on tässä ihan eiliseltä päivältä niin kuin marjat ja hedelmät, niin nehän ovat tärkeitä, koska niissä on niitä tärkeitä ravintoaineita, joita me tarvitsemme. C-vitamiinia, kivennäisaineita, hivenaineita ja marjat ja hedelmät ja kotimaiset marjat, nehän ovat myöskin oikein terveyspommeja. Mutta niin siellä pakastealtaalla, kun minä eilen sekaisin, tai kaappihan se nykyisin on, niin tässä kun on tällainen, joka ei ole kotimaista, vaan on ulkomainen vadelma, ja tässä on 200 grammaa, niin tämän hinta oli 1,95, alle 2 euroa. Mutta sitten tässä on vastaava määrä tässä puutarhavadelmia, jotka on kotimaisia, niin tämän hintapa onkin jo 5,19. Aivan. 3 euron hintaero näillä. Niin kyllähän sanotaan näin, että kaikki emme ole niin hyvää varaisia, että pystyisimme kaupasta suoraan ostamaan aina sen kotimaisen. Sitten pitää miettiä, että kumpiko on parempi syödä se ulkolainen tai jättää syömättä. Sehän on tietysti se ideaalitilanne, jos olemme hyvävoimaisia ja me asumme semmoisissa paikoissa, että pystymme itse käydä poimimassa marjoja. Sehän on kaikki sataa meidän omaan laariin, niin ulkoilu terveysmielessä kuin myöskin sen ravinnon hankinnan terveysmielessä. Mutta kaikillahan meillä ei siihen ole mahdollisuutta. Kaikilla ei ole metsä kovin lähellä. Kaikilla ei ole metsä kovin lähellä ja sitten tässä on tämä suomalainen mansikka 379 ja tässä on 250 grammaa. Että jos käyttää suoraan pakastealtaan marjoja ja näitä, niin niistä kyllä saa aika hintavankin sitten. Että onnellisia, joilla on mahdollisuus itse näitä marjoja ja hedelmiä, tarkoitan nyt omenia ja näitä
Omenapuu pihalla. Että on omenapuu pihalla, josta syksyllä melkein harmistumiseen asti joutuu niitä miettimään, mihinkä niitä antaisi. Sitten päärynöitähän syksyisin saa myöskin kotimaisia. Ja tässä on semmoinen 91 sentin päärynä. Ja tästä jää semmoinen 200 grammaa ehkä syötäväksi tästä päärynästä. Vaihtelua näillä niin appelsiinilla, mandariinilla, banaanilla kuin talven aikana näillä päärynöilläkin saa siihen ruokavalionsa, koska on tarkoituksenmukaista myöskin se, että siinä on tätä vaihtelua näissä raaka-aineissa, joita käytämme. Kyllä. Tietysti talvella on sitten nämä hedelmät vähän pikkasen erilaisia kuin mitä on kesällä myytävänä ja sillä lailla. Että ja nyt olen pannut merkille tuolla kaupassa ja tietysti televisiomainonnassakinhan se tulee esille, että nyt jotkut kaupparyhmittymät saattaa tarjota hedelmiä niin kuin eurolla kilo ja se on sitten jo hyvin edullinen, että niin kuin nämä appelsiinit muun muassa oli eurolla kilo tai 99 senttiä, mutta eurolla kilo. Että silloinhan tällaisia tarjouksia kannattaa hyödyntää ja sillä tavalla olla hintatietoinen, että seuraa vähän niitä tuotteita, mitkä kulloinkin on tarjouksessa. Tuossa tuli mieleen, että juuri äskettäin oli euron kilo tämä banaanikin kaupassa. Joo. Tässä on aika hyvä pommi kans tuolta. Kyllä. Ja sitten tuossa jo mainitsinkin siitä, että aina se ei ole niin yksinkertaista tämä näiden tuoreenakaan syöminen, koska hammaskalusto voi olla vähän vaillinainen ja voi olla monta muutakin syytä ja estettä. Niin nyt yksi tekijä, millä voimme lisätä niin juuresten kuin kasvistenkin käyttöä, se ei ole kaikkein terveellisin tapa, mutta on tehdä näitä joko tuoremehuja tai sitten smoothieta, eli sauvasekoittimella pilkkoo ne ensin sinne ja sauvasekoittimella sitten tekee, varsinkin hedelmistä saa helposti tällaisia niin kuin juotavanakin. Tämä on varmaan yksi hyvä ajatus, mitä ei monikaan hoksaa toteuttaa, että voi tällä tavalla saada hyvän lantringin jossa on kaikki hyvät ainekset mukana. Kyllä, ja siihen voi laittaa, jos käyttää maitotuotteita, niin siihen voi käyttää joko ihan maitoa tai näitä hapamaitotuotteita. Ja sitten on olemassa näitä kauravalmisteita tai soijavalmisteita, mantelivalmisteita. Ruokavalion ja allergiatilanteen mukaan voi käyttää niin kuin niitä. Ja tässä tulikin mieleeni, kun se oli aika kuuma puheenaihe tuolla tuttavapiirinkin keskuudessa. Ja tämä oli semmoinen miehinen ratkaisu semmoiselta 50-vuotiaalta mieheltä, kun naiset tietysti vähän kritisoi ja teki jos vaikka mitä tätä, että mitenkä sen saa täyteen sen 800 grammaa, niin tämä Anssi sitten oli todennut vain hyvin yksiniitisesti, että no ongelmako tuossa on, punnitteen sen 800 grammaa kasviksia ja tekee siitä blenderillä smoothien ja juo sen päivän mittaan, niin siinä on päivän kasvikset eikä tarvii miettiä. Ja niin. Tässä on yksi semmoinen asia, jota haluan korostaa aina, kun puhutaan ruuasta, että ruuasta ei saa koskaan tehdä ongelmaa. Niin, sekin on se vaara vaanii monta kertaa. Että jos ruvetaan ihan liikaa tuijottamaan, että syönkö minä nyt tarpeeksi sitä tai tätä tai tuota, siihen täytyy ottaa semmoinen rento mututuntuma. Tietysti jos aikoo vaihtaa ruokavaliota radikaalisti, se pitää tehdä
vähitellen. Sitä ei saa tehdä, että tänään minä syön kaikkea sekaruokaa ja syönpä vielä tuon yhden nakkipaketin, kun huomenna en enää syö yhtään nakkia, enkä sen jälkeen koko elämänäni. Kaskun oli vaikea sana. Ja sitten huomisesta lähtien minä olen vain terveellä tuoreen ruualla ja näin. Sun elimistö saattaa sanoa poks. Elimistö ei ota vastaan niin nopeaa muutosta. Ei, vaikka sun pää saattaa ottaa sen muutoksen ja hyväksyä sen muutoksen, mutta Tämä on vähän niin kuin yleensä, kun tämä teoria ei aina vastaa käytäntöä. Ei. Että siinäkin, että jos on jo valmiiksi, että syö runsaasti kasvisruokaa, niin ja siitä aikoo, että no minäpä siirryn täysin niin kuin kypsentämättömään tuoreruokaan, niin siinäkin täytyy se liitosvaihe tehdä niin kuin asteittain, eikä kertaheitolla 2 päivän sisällä tai päivän sisällä. Että siinä tekee itsellensä hallaa ja ennen kaikkea tulee vatsaparalle, että se rupeaa reagoimaan negatiivisesti ja sen jälkeen pääkin sanoo, että tämä ei ollut hyvä juttu ja palaa siihen täysin entiseen. Juuri näin. Saa huonot kokemukset. Niin, kokemus on sellainen asia siinä, että se on. Ja tähän kohtaan, kun juuri mainitsin tuosta, että koetaan työlääksi, niin nythän teollisuus onneksi, siis siinä on hyviäkin asioita, on näitä valmistuotteita tehnyt, jotka niin kuin helpottaa, että ei tarvitse kun nakkaa sinne kattilaan ja vettä perään ja mitä sitten muuta laittaakin. Mutta minä jään aina miettimään sitä asiaa, kun ne on moneen kertaan kehrättyjä ja paistettuja ja niitä on käsitelty niin moneen kertaan, niin mahtaako meidän elimistö enää osata ottaa niistä mitään irti? Hyvä kysymys. Kyllähän monet niistä saattaa olla ihan hyvän makuisia ja suun tuntumakin saattaa olla ihan mukava, mutta sitten osasta ne kyllä saattaa olla sellaisia, että niitä on vaikea esimerkiksi pureskella. Niin. Että jos on justiin tämä ongelma, että ei saa purtua oikein hyvin, voi olla ihan mikä ominaisuus hyvänsä. Ja ikä on yksi ominaisuus, joka tekee pureskelun vähän vaikeammaksi. Niin silloin tulee semmoinen mieleen, että mitä kuminpaloja tänne minun ruokaan on piilotettu. Kyllä. Että niistäkin täytyy järjellä katsella, mikä on itselle tai omalle perheelle se paras mahdollinen, kun niitä käyttää. Ne on jossain määrin, ne on aivan ok, mutta sitten en minä niitä ainakaan, minä niitä aioin ruveta itse, että onpas hyvä ja noita minä rupean käyttämään, kun vaikka minä nyt pidän tästä ruoanlaitosta, mutta joskus sitä tekisi mielellään jotain muutakin kuin laittaisi ruokaa, niin että siellä kotioloissa, että siinä tulee vähän sellaista nopeutta siihen ruoanlaittoon, mutta jostain kumman syystä ne on vaan nyt karsiutunut pois. Kyllä. Että tämä ruokakysymys on niin laaja ja moninainen ja minä koin ainakin, kun tämä uutisointi tästä 800 grammasta lähti oikein liikkeelle, niin minä koin syyllisyyttä. Tämähän se onkin varmaan monella muullakin tullut vastaan. Että miksi niin kuin tällaisella asialla syyllistetään ihmisiä.
Minä olen sitä mieltä, että me osataan itse kukin syyllistää itsemme niin monilla asioilla, että yhteiskunnan ei enää pidä syyllistää meitä ruoalla. Niin. Ja lopuksi me kuluttajat ollaan siellä ravintoketjun päässä niin sanotusti. Meidänhän on paljon käytettävä juuri sitä, mitä tehtaat syytää ulos. Kyllä. Niin kuin huomaat, niin kyllä tämä ruoka herättää tunteita tämmöiselle vanhallekin tekijälle ja ajatuksia. Niin. Ja mulla on vähän semmoinen tunne, että tästä voitaisiin puhua vaikkahan kuinka kauan. Niin, voin kuvitella, kun sinähän olet elämässä nyt ollut näiden kanssa tekemisissä, niin varmasti tunteitakin tulee. Kyllä, ja on niin monenlaisen arvostelun kauttakin joutunut niin kuin muodostamaan se oma mielipide siitä, että mitä oikeasti ajattelee. Ja se, mitä minä oikeasti ajattelen, niin on se, että mä tiedän, mitä minä itse syön ja mitä minä itse eniten haluaisin syödä. Mutta minun ei tule mieleeni mennä kaupan hyllylle sanomaan, että miksi sinä otit tavallisen nakkipussin, nyt ilmasto tulee aivan mahdottomaksi. Aivan. Että se toisten tuomitseminen ja arvostelu, niin se on kyllä matkan varrella jäänyt totaalisesti pois. Niin, kokemus on näyttänyt erinäisiä asioita matkan varrella. Kyllä. Minä olen nyt, ensi kesänä tulee 65 vuotta, kun minä olen laittanut omatoimisesti ruokaa. Minä en häävinäässä ollut, kun minä ensimmäisen soosini olen tehnyt. Ja kyllähän siihen monenlaista ruokaa mahtuu, mutta tärkein on jäänyt käteen, eli se, että ruoka on tärkeä osa meidän terveyttämme. Ja se on eräs osa myöskin meidän kanssakäymistämme, kun on juhlia ja tapaamisia ja perheen kesken se on erittäin tärkeä hetki, jos syödään yhdessä. Ja sitähän suositellaankin. Ja kaikista tärkeintä tässä syömisessä on se, että sinulla on hyvä mieli ja sinä teet sen hyvällä omalla tunnolla. Että se, mitä minä haluan sanoa, on se, että on sinun ruokavaliosi syystä tai toisesta, mikä hyvänsä, niin tee se hyvillä mielin. Niin, kyllähän tulee raskaaksi, jos pitää huonolla omalla tunnolla ruveta syömäänkin. Että se on tarpeellinen osa meidän elämäämme, mutta ei se kaikista tärkein. Näin. Tässä taisi olla meillä tämän kerran pläjäystä ihan kerraksensa ja tästä vain toivottelemme hyvää alkavaa helmikuuta teille meidän seuraajamme ja kiitos kun olette jaksaneet olla uskollisia näiden vuosien ajan. Joo. Eiköhän vähän oteta välipalaa. Eiköhän ole sen aika. Luoja teki ihmeellisiä asioita, kun loi hedelmät. Joo. Kyllä nämä hyviä on.